No niin, otteluennakossa JPS 2025 kauden tuore kapteeni. Ensimmäisenä, mitkä fiilikset tästä valinnasta? No hyvät fiilikset totta kai. Että jätkiltä saa luottamusta, niin se on hieno juttu. Eka kerta nauha kädessä omalla uralla, niin hieno mahdollisuus. Kyllä. No hei, huomenna kauden toinen ottelu vastassa Puistolan urheilijat. Kerro vähän valmistautumista tähän otteluun. No kauden alku tietenkin oli vaikea meiltä, mutta sen jälkeen ollaan kyllä mun mielestä niinku saatu vedetty hyviä treenejä ja näkynyt treeneissä se, että sitä ei haluta toistaa. Et parempaa kauden alkuun lähdetään hakemaan ja siihen on mahdollisuus huomenna. Jep. No ei siellä ole huomenna vapputapahtumaa, kaikenlaista meininkiä siinä ottelun lomassa. Niin millä TC:llä jää pisteet Jyväskylään tällä kertaa? No ensinnäkin asenne pitää olla kohdillaan ja kyllä me kotiyleisö tulee olemaan meille kanssa niinku 12 pelaajaa, niin otetaan siitä voimaa ja näin tehdään muutama häkki. Hyvä, kiitos Tsemi.